Enää opeta poikaa noitumaan. Perkele, miten se sanotaan? Enää opeta poikaasi noitumaan. Saatana, miten se sitten sanotaan? Elä opeta poikaa noitumaan. Vittu sitäkin vielä rukoillaan. Ei pitä kirosanoja olla ollenkaan. Vaan tarkoitushakuisia sanoja ladellaan. Jos sanot perkele, karkoitat pahan voimaa. Jos sanot saatana, sitä kutsutaan. Jos sanot vittua, saat pahoin voimaan. Koska sitäkin tässä maailmassa tarvitaan. Mutta sano velkatakaus, niin menee hermot. Sano autolaina, niin ei kestäkään. Kun kohta ulosottomies kysyy sulta, meinaatko ajaa vai viedäänkö tää? Hyvänä aikana on hyvästi rahaa, pahana aikana on pahasti rahaa. Kuka tietää, mitä tästä seuraa, kun rahaa aina vain palvotaan. Oi poikani, pistä mieleen, älä koskaan rupea rellestä rahalla, vaan omilla taidoilla. Älä rupee rellestä rahalla, vaan omilla taidoillaan.